TV1 urheilutoimituksen tuottamassa dokumentissa seurataan Nykäsen kiirastulta, valotetaan niitä paineita, joiden kanssa Matti Nykänen joutuu elämään. Ohjelman on toimittanut Kari Tyni. Tämä ohjelma esitetään uudelleen lauantaina 8. päivä helmikuuta iltapäivällä kello 15.20. No mulla on vaikeinta se, että lopettaa, totta kai. Kyllä mä oon tiedostanut se, että se tulee olemaan kova paikka ja tulee semmoinen liian suuri aukko tähän hommaan, kun jää pois tää systeemi. Ja tässä nyt on vietty yllä ja muuten, niin. Mutta on vähän semmoisia juttuja, että kannattaisi vielä oikein niin syvällisesti tänä päivänä paneutua noin. Elokuinen viikonloppu kesällä 1991 Saksan Hinterzartenissa huokuu olympiatalven odotusta. Maailman parhaimmat mäkihyppääjät kokoontuvat tänne perinteisiin muovimäkikisoihin. Aikaa Albervilleen on vajaa puoli vuotta. Mäkihyppääjä Matti Nykäselle viikonloppu on tärkeä. Reilut 3 kuukautta aiemmin moninkertainen kultamitalihyppääjä on päättänyt panna kaiken likoon vielä kerran. Hän haluaa palata maailman huipulle 2 vaatimattoman talven jälkeen. Kotka on päättänyt taistella. Mies on hikoillut saksalaisissa maisemissa viikkokausia kovemmin kuin kenties koskaan aikaisemmin. Nyt on aika testata ensimmäisen kerran, missä mennään. Niin, jos vähän käy kilpailussa, niin se on aina semmoinen uusi kokemus sitten. Niin kuin nyt mulla on nyt tää 2 vuotta mennyt, mä oon hyvin vähän kilpailuja ja hyvin vähän harjoitellutkin. Niin, se lyö vähän semmoiseen kipsiin ja sitten pitää yrittää. Tai tehdä sitä, mitä niinku, just niinku ei pitäisi. Silloin keväällä niin oikeastaan mun hyvä ystävän kanssa me juteltiin tästä asiasta ja ruvetaan harjoittelemaan. Ja sitten yksi kaveri, niin meillä on ollut jo 5 vuotta puhetta, että mä tulin tänne Saksaan harjoittelemaan ja muuta. Ja nyt tää oli niinku oikea hetki tänne tulla. Koska ne on Suomessa eläminen, se ei olisi varmaankaan niinku urheilullisesti niin tuottanut tulosta, on nähty jo muutama vuosi. Koska mä haluan urheilla ja haluan hypätä ja haluan myös menestyä ennen kaikkea, niin täällä mä niinku saan olla rauhassa ja keskittyä vaan tähän työhön. Jyväskyläläinen nyt siellä tornissa. Tänä vuonna ja viime vuonna hän voitti Isonmäen Suomen Matti Nykänen on keskittynyt hyppäämiseen ja menestymiseen urallaan ylitse muiden. Ja Matille peukut pystyyn. Rämäpää ilmassa. Liitää ja liitää pitkälle. Kyllä Nykänen on taistelemassa maailman mestaruudesta siinä kuin täällä joku muukin.
Nykänen saa pisteitä heti 8. Tämä 18-vuotiaana hypätty Isonmäen maailmanmestaruus Oslossa 1982 uhmasi jopa luonnonlakeja. Upea hyppy. Säkki päässä hyppäässä kuin talon katolta, että ei sinä näe mitään oikeasti. 3 vuotta myöhemmin Nykänen liitelli Lentomäessä maailmanmestariksi. MM-kisoissa hän on voittanut hopeaa tai pronssia vuosina 85, 87 ja 89. Nelinkertainen maailmancupin kokonaiskilpailun voittaja on ollut ylivertainen olympiakisoissa. Sarajevossa vuonna 1984 hän voitti 20-vuotiaana Isonmäen kultaa ja hopeaa Pienessä mäessä. Täysosumaan Nykänen ponnisti Kälkärissä 1988. Hän uusi Isonmäen kultansa Sarajevosta ja ponnisti myös kaipaamaansa Pienen mäen voittoon. Kun joukkuekilpailussakin Suomi liiteli kultaan, Nykäsestä tuli historian ensimmäinen mäkihypyn 3-kertainen kultamitalisti yksissä kisoissa. Kotikaupunki Jyväskylä otti Kotkansa Tiina-vaimon ja Sami-pojan lähes kuninkaallisesti vastaan. Kaupunki tarjosi Matille myös työpaikan, tehtäviin olisi kuulunut PR:n hoitaminen. Hän ei kuitenkaan ottanut paikkaa vastaan. Se on oikeastaan pakko jättää näissä on. Eli sitäkään ei voi katua. No ei voi katua. Lahden MM-kisoissa 89 oli ilmassa jo myrskyn merkkejä. Silti Nykänen hyppäsi Isonmäen pronssia ja joukkuemäestä tuli kultaa. Kotkan kohtalonhetket osuivat uuden vuosikymmenen alkuun. Nykänen selvisi helmikuun 1991 Val di Fiemen MM-kisoihin värikkäiden vaiheiden jälkeen. Ensimmäistä kertaa ilmiömäinen lahjakkuus ei antanut enää suurkisoissa anteeksi harjoittelun laiminlyöntejä ja välillä rajuakin elämäntyyliä. Kotka oli saanut siipeensä ensimmäisen ison haavansa. Koko talvi meni saman tien pilalle. Se meni tasan sitten Val di Fiemen heti Isonmäen kisan aikana. Sitä niin hyppy kulki kohtuullisen hyvin, mutta ei kuitenkaan niin hyvin kuin meidän parhailla aamajoukkueen kavereilla on kulkenut tai kulkisi silloinkin, mutta niin odotettavasti olisi ollut, että jos kaikki on niin kuin olisi osunut kohdalle, niin ehkä siinä 5-10 sijoilla olisi ehkä ollut, mutta nehän meni kaikki sitten päin honkia ja sen jälkeen on sitten ei hyppyä. Paivorissa muutaman kerran kävin koittaa muutama hyppy, mutta ajattelin, että on parempi pitää semmoinen tauko ja unohtaa mäenlasku ja sitten tuli sitten keväällä se veneilyhomma ja kaikkea tällaista, mutta kuitenkin niin tässä varmaan olisi vanhempana ruvennut kismittää, jos ei sitten olisi jatkanut meillä mäenlaskua siihen asti, kun kykenee. Tämä Hintertsartenin kilpailu tuli Nykäselle pahaan aikaan. Loppukevään ja alkukesän kova harjoittelu oli katkenut reippaaseen lomanviettoon Suomessa. Champagnea kuohui monta päivää. Olympiaprojekti oli joutunut ensimmäiseen koetin kiveensä. Ilmassa leijui avioeron uhka toisesta vaimostaan Piiasta ja harjoittelun rahoittaminenkin tuotti päänvaivaa. Nykänen pudotettiin Suomen valmennusryhmistä viime keväänä. Markat oli kerättävä itse. Suomen hiihtoliiton mäkihyppyvalmentajan Kari Ylianttilan mukaan Nykäsen pudottaminen ryhmästä ei merkinnyt sitä, etteikö valmennusjohto uskonut hänen mitalimahdollisuuksinsa Albertvillessä. No ei missään nimessä niin katsottu, vaan ainoa tilannehan oli se, että 2 vuotta oli mennyt niin lähes ilman minkäänlaisia tuloksia. Ja toinen, millä pohjalta sitä analysoitiin, oli se, että hänellä on aivan samanlaiset mahdollisuudet harjoitella ja tehdä tätä työtä, vaikka ei kuulukaan tähän olympiaryhmään. Ja sitten osittain myös se oli ajatuksena, että saadaan pikkusen rauhoitettua tätä muuta ryhmää tässä, koska Mattihan on aiheuttanut kaikista huolimatta aikamoista hälyä tässä ja jännitettä koko ajan. Nämä on ne elementit, minkä mukaan sitä päädyttiin sitten siihen, että olympiaryhmän ulkopuolella. Takautuvaa tukea oli kuitenkin luvassa menestyksen myötä. No, jos hänet valitaan Albertville olympiakisoihin, niin hän silloin todennäköisesti saa takautuvasti jonkun olympiakomitean stipendin käyttöönsä. Ja jos hän menestyy Albertvillessä, niin
ilman muuta se katsotaan semmoiseksi eduksi, että tietenkin harkitaan hänen ottamistaan mukaan uudelleen ryhmiin. Jari Puukkosen kohdalla on aikaisemmin käynyt ihan sama tilanne. Ja siitä huolimatta hänestä tuli maailmanmestari. Kyllähän se tuntuuhan se pahalta tietenkin. Näiden vuosien jälkeen, miten mitä on saavuttanut edellisvuonna hopeita MM-kisoissa ja muuta, niin se yksi talvi menee ja sitten ettei tule mitalia, niin otetaan ryhmässä, koska siellä on ollut kavereita sellaisia, jotka ei ole voittanut mitään ikinä, ei ole mitään tulevaisuutta, on kiikutettu monta vuotta mukana. Niin tuntuu aika lailla niin kuin raskaalta. Tämä mies on tehnyt ison työn Matti Nykäsen paluun eteen. Jyväskyläläinen liikkeenharjoittaja Juhani Mansikkamäki astui kuvioihin Nykäsen pyynnöstä viime keväänä. Miehet ovat toki tunteneet toisensa jo vuosia. Mansikkamäki on etsinyt tarvittavat rahat Kotkan lompakkoon. Meillä on ollut kaiken aikaa semmoiset, sanotaan nyt näin, rimaa hipovat mahdollisuudet mennä eteenpäin. Me ollaan pärjätty, mutta se, että rahasta on pula ja tilanne, mikä on tällä hetkellä yleismaailmainen tilanne ja muutenkin, niin koska Matilla on ollut siinä näitä luppovuosia välissa, niin sehän ei ole mikään helppoa. Pyörät ovat saaneet asioiden hoidossa pyöriä välillä vinhastikin. Mansikkamäki on ollut se diplomaatti, joka on kriisien keskellä sovitellut asiat niin sponsorin kuin hiihtoliitonkin kanssa. Keväällä, kun virallinen tuki loppui, apu löytyi Harjavallasta. Keittiökalusteita valmistava Harjavalta Oy päätti miettimisen jälkeen lähteä tukemaan Nykästä. Myyntijohtaja Veikko Pitkälä myöntää, että yhtiö otti sponsoroinnissa myös riskejä. No sillä tavallahan siinä Matissa tietysti niitä riskiä on olemassa, että hän herättää ihmisissä yleensä niin joko ihastusta tai sitten vihastusta, niin kuin suurilla taiteilijoilla on yleensäkin tapana. Ja se oli tietysti se riski, mitä tässä nyt sitten ajateltiin, että jotkut ihmiset saattavat sitten kokea jotain negatiivistakin myöskin meitä kohtaan. Hintertsartenin elokuussa leijuu hiljainen kysymys. Pystyykö Matti Nykänen ottamaan mitallin kolmansissa olympiakisoissa? Aikaa H-hetkeen on puoli vuotta. Riittääkö 28-vuotiaan jo kaiken voittaneen Mäkikotkan pohjatyö tulevan syksyn näyttöihin olympiajoukkueeseen pääsemiseksi? Keskittymistä kauden avauskilpailuun ei helpota yhtään äskettäinen repsahtaminen huippu-urheilijan kaidalta polulta. Kyllä mä olin aika pohjalla. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä mulla on että nyt mä loppuun tai koko homma, mutta semmoinen tunne kuitenkin sisällä, että töitä on tehty piru koko kesä ja muuta. Ja se, että siinä on tehnyt muutkin töitä kuin minä, niin kyllä se niin ajoi mut tähän takaisin. Maailman kärkihyppääjät Itävallasta, Saksasta ja Ruotsista uskoivat elokuussa vahvasti Matti Nykäsen paluuseen. Itävallan Ernst Vettori korosti joukkueeseen pääsyn tärkeyttä. Ich glaube, es ist wichtig, dass wieder in die Mannschaft eingefügt wird. Es gibt im Skispringen sonst keine Individualsportler, es gibt nur Teams. Und darum glaube ich, dass es wichtig ist, weil sonst muss immer mit sehr viel Druck springen und hat nur wenig Möglichkeiten bei 1 oder 2 Qualifikationsspringen eben die Qualifikation zu schaffen. Aber es ist natürlich schwierig, dass sich der Verband mit Matti Nykänen einigt. Er ist ein super Talent. Er hat sehr hart trainiert diesen Sommer, hat alleinig trainiert. Und ich glaube, er hat den Biss, dass er wieder ganz vorne mitmischen möchte. Weil er hat gesehen, dass eben Skispringen für ihn sehr viel bedeutet. Und dass das fast das Einzigste ist, was er kann. Und das kann er sehr gut. Und deswegen wird er es wieder schaffen. Ich glaube, jeder Springer hat irgendwann einmal 1-2 Jahre, wo es ihm nicht so gut geht. Es gibt sicher keinen Weltklasse-Springer, der es noch nicht erlebt hat, oder keinen Sportler, der es nie gehabt hat, ein Tief von 1 oder 2 Jahren.
Aber ich glaube, wenn er hart trainiert und anscheinend macht er das jetzt, dann kann er sicher wieder absolute Weltklasse werden. Han har en teknik som ingen annan har, och det han som har skapat den teknik nu Alsta håller på att lära sig. Det som aktiv och hoppare är han väldigt fin. Han säger till när någonting är fel, och han böjer sig inte för folk som låtsas kunna när han själv vet att de har fel. Es ist sehr hart, dass man ihm näher kommt. Also er ist sehr abweisend, aber wenn man ihn besser kennt, dann ist er eine ganz einsame Person. Er ist sehr einsam und er kann einem wirklich leid tun, weil niemand fällt eigentlich zu ihm. Er steht ganz alleinig und natürlich hat er sehr viele Probleme mit sich selber und mit seiner Familie und so, aber der Mensch Matti Nykänen ist eine ganz einsame Person. Ja, ich kann nur Gutes sagen. Für mich ist er ein sehr großer Springer, der beste Springer. Und es würde mich freuen, wenn er wieder zur Weltspitze aufschließen täte. 8 Goldmedaillen, 4 Weltcupsiege, eine Skiflugweltmeisterschaft und man könnte noch fortfahren, aber jetzt wollen wir springen sehen. Matti Nykänen, Finland. Kilpailu näytti sen nyt, että mulla ei ole tällä hetkellä vielä semmoista kilpailurutiinia ollenkaan, mitä pitäisi olla. Että harjoituksessa pystyy hyppäämään ja kilpailussa sitten liikaa yrittäminen, joka pitäisi jäädä pois, koska ei, jos on harjoitellut, niin ei tarvitse liikaa ponnistella, että se räjähtää tai se voima tulee räjähtämäisenä muutenkin, että kilpailuja enemmän vaan. Matti oli kisoissa 22. Suomalaisista hän sijoittui 3. Hyppyrutiini puuttuu, eikä vähiten sen vuoksi, että hän on harjoitellut 2 kesää todella huonosti. Matti Pullin mukaan tämän paluuyrityksen kesäharjoittelussa paikattiin aiempien kesien laiminlyöntejä. No kyllähän niitä jouduttiin paikkaamaan selvästi ja se harjoittelu, minkä Matti Saksassa ollessaan nimenomaan tämän fysiikan parantamisen eteen teki, niin se oli kyllä loistavaa, että hän oli todella hyvässä kunnossa, ehkä parhaassa kunnossa fyysisesti, mitä hän on koskaan ollut. Elokuu lähenee loppuaan. Edessä on harjoitteluarki edelleen Keski-Euroopassa. Alkukesän autobaanojen loistoauto on vaihtunut kansanautoksi. Auton vaihdolla taustavoimat haluavat palauttaa nöyryyttä Kotkan mieleen. Se on luonteen auto tuo nyt tässä ja sillä sipuilla, mutta ei ole onneksi pari viikkoa tässä. Autohan mulle on ollut aina tärkeä ja sen tietää mun sponsoria ja muuta ja tippuu vaikka mikä auto niin. Se on semmoista, että varmaan haetaan sitä semmoista normaalia elämää tai normaalia systeemiä, miten pitää elää ja miten elää muutkin ihmiset ja tällä lailla. Mä oon asennoitunutkin itsekin siihen tavallaan sillä lailla, että kyllä se perskele näin on, että näin tää hommaa pitää viedä eteenpäin.
Sen verran luonnon päälle auton vaihto oli kuitenkin ottanut, että matka halki Saksana taittui sillä ensimmäisen kerran kyynelsilmin. Perheasiat painavat mieltä. Suomalainen iltapäivälehdistö kohisee. Urimmat jutut väittävät Nykäsen kihlautuneen nuoren tytön kanssa. Nykänen ilmoittaa eroavansa vaimostaan. Nyt olisiko tuo ero nyt ollut paikalla, että voinut olla tietenkin erillään. Toisaalta niin, jos näin niin on käynyt, niin se on käynyt ja se pitää pitää sitten kanssa. Vaikka tunteet lentäisi missä. Mutta ainahan sitä miettii, että oliko se kuitenkaan niinku. Olisiko siinä ollut mitään semmoisia aukkoja? Nyt näyttäisi, että siinä niinku ei ole ollutkaan. Vai olisiko ollut? Sponsoriyhteistyö Harjavalta Oyn kanssa uhkaa loppua, mutta sovittelu tuo jatkoaikaa. Syyskuun alussa Nykäsen piti osallistua muun Suomen joukkueen mukana muovimäkikisoihin Sveitsissä. Hän matkusti paikalle, mutta poistui sieltä ennen kisaa vedoten hampaan katkeamiseen. Hiihtoliitto ärtyy ja osa taustavoimista suuttuu. Nykänen menettää valmiiksi puhutun leiripaikan Itävallasta. Asiat eivät ole kohdallaan. Edessä on paluu Suomeen. Aikaa Kuopiossa pidettäviin Muovimäen SM-kisoihin on 3 viikkoa. Kuopio saa ottaa vastaan syyskuun loppupuolella epävarman Matti Nykäsen. Saksasta paluun jälkeinen aika on ollut levotonta, hyppääminen ei ole maistunut. SM-Muovimäki on kuitenkin tärkeä näytön paikka. Nykäsen pitäisi kiilata itsensä kärkipäähän, sillä taistelu talven edustuspaikoista alkaa toden teolla. Kuopiossa piti leiriään myös Suomen olympiaryhmä. Ari-Pekka Nikkola pitää Nykäsen poissaoloa ryhmästä luonnollisena. No, sehän on ollut jokaisella sama tilanne, jotka ei ole ryhmässä kuulunut, että jokainen on taistellut kuitenkin paikastaan ja sille voi. Sehän kuuluu ihan periaatteessa lajin luonteeseenkin. Onko tämä tervehdyttänyt jotenkin ryhmän henkeä, kun Matti on pois tästä? No, ei tää semmoista pingottamista ole. Minkälaista pingottamista se oli sitten aikanaan? No, sanotaan näin, että kun eihän sitä oikein aina välillä tiennyt, mitä sitä tapahtuu seuraavana päivänä. Vesa Hakalan mukaan hänen yhteytensä Nykäseen ovat samanlaiset kuin Nykäsen ollessa mukana ryhmässä. Kyllähän me keskustellaan niin kuin normaalisti, niin kuin muinakin vuosina, että ei se ole minuun vaikuttanut yhtään mitenkään mun käyttäytymiseen, että mä suhtaudun Matti ihan samalla tavalla kuin ennenkin. No onko sitten aikaisemmin ollut ryhmässä jotain jännitteitä, kun Matti oli mukana? Ei ole, ainakaan mun kohdalla ei se mua häirinnyt mitenkään. Että kyllä mä huolehdin siitä, että mä pidän omat asiat kunnossa ja muut sitten saa tehdä ihan mitä omaksi parhaakseen näkee. Kilpailussa ei kuitenkaan katsota, kuuluuko ryhmään vai ei. Harjoitus ratkaisee, eikä Nykänen ole siinä juuri nyt kovin vahvoilla. Hyppytuntumaa ei tahdo löytyä. No ei, jos 30 hyppyä hyppää 56 metriä ja muuta, niin kyllä siinä niinku, kyllä mä istuskelin itekseni, että mä menin suoraan sinne mehtään ja istuskelin ja mietin, että ei, että lähdenkö mä kotiin tätä ollenkaan, mutta ei mä voi kotiakaan lähteä, jos mä oon tänne ja mä luulen, että mä hyppään äkille paltteria ja muuta ja tosi vaikea, se on siis tosi kovaa paikka mulle hyvä tänne kisaan. Matti Nykänen selviää juuri 10 parhaan joukkoon. Sekin tuntuu tässä vaiheessa hyvältä sekä Kotkasta että valmentaja Matti Pullista. Olihan ne teidät hypyt kuitenkin. Niin on nyt, joo. Niin. Tästä se lähtee. Tuomista oli niin, että ne pysyy niinku kasassa, että mies vähän luottaa niin kuin on sen tehtävissä. Oho, ei tää nyt tää alakka tää homma perkele. Mitä siis? Ajattelin, että mä oon iloisella päällä, vaikka ei nyt perkele No eihän se, mutta kun siihen nähdään mitä nyt oli nuo äsken, nuo 2 tai 7 ensimmäistä. Joo, 59 huonompaa vielä. Siihen nähdään niin, että joo, ei tässä mitään. Että se on ihan hyvä kuvio tuo, että saa niinku semmoisen otteen tuohon, mistä voi niinku lähteä tekemään. Ja homma pelaa. Nyt syyskuun lopulla Nykäsellä on reilut 100 harjoitushyppyä vähemmän takanaan kuin muilla edustushyppäillä keskimäärin. Valmentaja Kari Ylianttilan mukaan harjoitushyppyjen määrä ei riitä. Mun mielestä se ei riitä, että hänellä on tällä hetkellä ihan selvä tilanne siinä, että ei ole luottamusta tuohon hyppäämiseen tarpeeksi. Eli pitäisi sen verran niin kuin
tehdä tuon hyppäämisen eteen työtä, että sitä kautta saisi sen itseluottamuksen siihen. Ja niin kuin sanoin, Matti on maailman paras niin kauan kuin hän haluaa olla, mutta se vaatii työtä. Se niin kuin huolestuttaa niin kaikista eniten. Miten tämän homman että pystyy niin kuin henkisesti, miten mä saan sen henkisen tasapainon balanssin, niin sitä mä oon tässä miettinyt ja se on niin kaikkein ratkaisun tällä hetkellä. Aikaa maailmancupin suomalaisjoukkueen karsintakilpailun Rovaniemellä on vajaa pari kuukautta. Nyt alkaa pitkä lumen odottaminen. No joo, kyllä täytyy myöntää, että ravintolassa mä oon käynyt siinä niin kuin missä muutkin ja välillä palapäreet ja välillä niin kuin meillä muillakin ihmisillä. Mutta mulla on sellainen taipumus aina sitten, että menee vähän liian isolle siinä mielessä, että se aggressiivisuus purkaantuu niin voimakkaasti sitten, vaikka mä haluakaan sitä, että näin käviskään. Sellainen ärsyntyminen tulee siinä niin esille voimakkaammin kuin muilla, vaikka mä en varmaankaan tarkoita mitään pahaa kellekään siinä mielessä. Niin tehdä, varsinkaan lyödä tai jotain muuta. Niin kuin mitä nyt tuossa viikon loman piin, niin tuli vähän oltua reissussa menossa ja muuta, niin kyllä niin kuin hirveä niin katumus iski päälle sitten, että ei jumalista, että tässä nyt on töitä jonkun verran tehty ja nyt kun tää kaatuu tähän sitten. Tähän hommaan ja ei niin mua auta, kun pää pystyy eteenpäin. Mulla on ystäviä hyvin paljon, niitäkin, jotka käyttää runsaasti sitä. Tosi paljon. On mennyt taloja, on mennyt autoja, on mennyt firmoja. Aivan alkoholin takia on mennyt perheiden takia. Mä oon ite sitä käyttänyt ja niin mä tiedän sen. Mä voin sanoa sen kokemuksella, että se on yksi pahimpia piruja, mitä voi maapallon päällä kantaa. Se alkoholi. Ongelma alkoholin kanssa on se, että mä käytän sitä joskus. Se on ongelma. Jokainen, joka sitä käyttää, se on sen ongelma. Jos ei se olisi ongelma, ihmiset ei käyttäisi alkoholia. Tää on niinku mun sellainen näkemys asiasta. Mä oon just puhunut pääsponsorin kanssa, että on tulossa salilta, niin varmaan ajattelin aamulla, miltähän salilta se on tulossa taas. Hyppäämisen kokonaan. Aika outo. Mutta Kotkan taistelu jatkuu ja valoa näkyy. Lokakuun puolenvälin jälkeen Jyväskylään saapuu mieluinen paketti. Nykänen saa uudet sukset. Levottomassa Jugoslaviassa valmistettu Elan vaihtuu Atomikiin. Kuvioihin on astunut myös Pertti Patu Leppälä, nopeuslaskun maailmanmestari vuodelta 1986. Hän on harjoittelukaveri ja suksien voitelumestari. Nykänen ei ole hypännyt 3 viikkoon, mutta on harjoitellut muuten. Kyllä mä oon sanonut sitä, että suksella on merkityksensä siihen luottamiseen, mitä ei urheilija osaa tehdä, mihin hän on oppinut. Ja sitten jos yhtäkkiä näitä otetaan ne kamppeet alta pois ja niin kuin mäkin nyt Elannalla 4 vuotta hakenut suksiparia ja balanssia ja säädelyä ja muuta, niin mä en ole löytänyt semmoista, mikä niin kuin pysyy tuossa alla just tolleen, mihin mä luotan. Mä en tiedä sitten tasan tarkkaan vasta, onko se nyt ihan suksista tai musta itsestäni, vaan tästä hirveästä innosta, kipinästä. 8% suksista tällä hetkellä. Mä oon tiennyt, että mä oon kyllä kunnossa. Ukkohan opittelee. No niin, täällä ollaan katsossa ideet on laitettu niin kuin sanoit teille, että 2 minuuttia palasta sitten eteenpäin ja toiset laittelee iso ruuille kiinni. Ja alustavasti tää Atomikin homma jo tehtiin tuolla
Saksassa, kun oltiin Intersaltterissa kilpailussa, alustapa semmoinen lullinen sopimus. Ja tilanne tulee todennäköisesti olemaan se, että me tarvitaan teiltä apua ja välineitä. Tässä sitä ollaan sitten menossa. Niin on aika lähteä testaamaan uutta kalustoa Jyväskylässä Matti Nykäsen oman Nimikkomäen kupeessa olevaan pieneen muovimäkeen. On lauantai-aamupäivä ja taustavoimat ovat paikalla. Aikaa ensilumeen ei ole enää paljon. Kesän jälkeen hyppyharjoittelu on ollut repaleista. Se on pannut valmentaja Matti Pullin miettimään syitä. No ensinnäkin yksi syy tähän on se, että Matti Nykänen on kohtuullisen poikkeuksellinen urheilija ja myöskin poikkeuksellinen ihmisenä. Sitten toinen asia on se, että hänen perheasiansa ajautuvat kohtuullisen vaikeaan kriisiin juuri heinäkuun alussa ja tämä on osa syynä siihen, että hän vähän niin kuin jollakin tavalla joutui heittämään niin kuin pyyhkeen kehään sillä kohtaa ja sitten näiden asioiden kelaaminen tästä eteenpäin on sitten kestänyt kohtuullisen kauan, että vasta ehkä nyt tilanne on semmoinen, että hän on taas niin kuin valmis tommoseen tehokkaaseen harjoitteluun. Edessä on iso työmaa ja Pullikin tasapainoilee Nykäsen olympiamenestyksen arvioinnissa. No hyvin vaikea se on sanoa. Kyllähän Matti Nykänen on semmoinen poikkeuksellinen urheilija, joka on monessakin paikassa niin kuin koonnut asiat yhteen hyvinkin tehokkaasti. Mutta tässä kohtaa nyt on kyllä, voisi melkein sanoa comme si comme ça tämä tilanne, että tuommoinen 50-50 niin voisi olla ihan hyvä arvio. Siihen saa tulla koittamaan. Että ne 2-3 ensimmäistä hyppyä, mitä mä hyppäsin, niin on semmoista kokeiluja ja sitten oli sitten hyppyjä nämä loput, mitä niin siinä tuli. Ja se niin pitää ollakin. Ja mä en nyt ainakaan itse pidä mitään paniikkia yllä. Kalkari jos vertaa, niin mä oon yhtä kasvatamassa vähintään jos se kovemmassa. Paikalla on myös valmentaja Risto Pirttimäki, joka valvoo nimenomaan hyppyharjoittelua Pullin tehdessä harjoitusohjelmat. Nykänen arvostaa Pirttimäen korkealle. Rikku on mun tosi hyvä ystävä ja kaveri. Ja hän tavallaan niinku halusin nimittää ykkösvalmentajaksikin. Nyt tässä mäkipuolella, että hän on kattonut 20 vuotta mun hyppyä melkein. Hän tietää kyllä tasan tarkkaan, miten pitää hypätä. Pullin ja Nykäsen valmentaja-urheilijasuhde on mielenkiintoinen, joskin suhde on Pullin mukaan etääntynyt vuosien saatossa. Kyllä se tässä kohtaa kohtuullisen etäiseksi on muokkautunut sikäli, että mulla on aika paljon tähän lajipäällikön hommiin liittyen tekemistä kaikessa muussa ja mä oon pystynyt auttamaan häntä vaan ihan, kun pelkästään sanoo niin kuin ohjelmoimalla tätä asiaa ja siinä mielessä niin se on vuosien varrella ehkä hieman etääntynyt, mutta kyllä me hyviä ystäviä edelleenkin ollaan. Ja nyt mä pystyn kyllä tekemään yhtään hyppää mennessä niin kuin loikkeena. Ei, mutta niin, että se olisi vähän katsonut, että mikä tässä on niin tämä kuvio. Voima on takana. Ja silleen voi niitä vaan ruppea tekemään ohjelmaa ja vähän näkisi niin, että mistä on kyse. No siitähän se on kyse, mutta ei se auta sitten oikein tiukan pakantunut. Sitä pitää olla sitä potkua sen verran takana. Niin kuin oli keväällä. Tai keskikesällä. Sä väität, että ne oli huono. Mitä? Eihän mä hyppystä puhunut mitään vielä. Mittaamaan, missä sä nyt mittaa? Se voisi sopia vaikka niitä kävisi tuolla kivullakin. No vaikka kyllä meillä on mun mielestä ihan hyvä suhde, että ei sinä. Hän on valmentaja. Sillä sitten ja tuossa pikkupätkä juteltiin ja muuta, niin homma pelaa siihen malliin niin kuin pitääkin, testiin pyrkyttävässä täysillä ja katsoa mikä se todellinen kunto sitten on. Että puhuuko poika ihan puppua koko ajan. Nyt suuntana on pohjoinen ja hypyt ensilumella. Marraskuussa Rovaniemelle saapuu taistelunhaluinen Matti Nykänen. Tärkeässä kilpailussa on myös aihetta tuulettaa. No kyllä se siinä mielessä, että mä luulin, että se hyppy oli pitempi ja yleensä mä aika tarkkaan näen, kun mä tuon alas, että
mihin kohtaan ja mistä niin mitataan. Mä luulen, että se on jotain 90 ja se johtui se tuuletus siitä. Mä olin kyllä pettynyt, se oli 87 ja 87 metriä. Annettiin sitä hyppystä. Ja ne tuuletukset siitä. Mutta kokonaisesti mä ihan hyppyhän se piti kallistoon. Nykänen sijoittuu kisassa kolmanneksi, ollen toiseksi paras suomalainen. Ensimmäinen näyttö on annettu, seuraava koetinkivi on rukalla. Välissä on kuitenkin käytävä tienaamassa lisärahoitusta. Nykäsen PR-keikka suuntautuu marraskuisena lauantaina Kajaaniin. Paikalla on myös takavuosien hiihtäjäsuuruus Juha Mieto, joka uskoo tässä vaiheessa Matin menestymismahdollisuuksiin olympiakisoissa. Niin, no kyllä mulla sellainen käsitys on Matin mahdollisuuksista. Nyt varsinkin kun on kuullut, että Matti on muutaman viikon ollut ja ryhdistäytynyt ja reenannut ja paneutunut todella harjoitteluun, niin ja nyt kun varsinkin ihmisen itse on paikan päällä nähnyt, niin jos Matti vaan pysyy ruudussa ja pitää painonsa kurin, niin olen varma, että Matti on mitaleilla. Saattaa olla jopa molemmissa mäissä, mutta ainakin yksi mitali tuloa ja se saattaa olla kultaa. Yksityiselämässään Matti Nykänen on marraskuussa jälleen lähentynyt perhettään. Pia Nykänen kertoo, että huippu-urheilija Nykäsen vaimona olon tunnelmat vaihtelevat. Välillä on ollut vähän vaikeuksia, niin kuin ehkä monilla muillakin. Ja sitten taas välillä ihan tasasta. Meillä on se käyrä menee ylös ja silleen, mutta ehkä meillä on molemmilla luonteessa se, että ei me halutakaan mitään ihan normaalia elämää. Nykästen avioliittoa erouhkauksineen on käsitelty julkisuudessa todella paljon. Kyllä mun mielestä julkisella henkilöilläkin pitäisi olla jonkunlainen intimiteettisuoja. Piilossa. Et kyllähän se nyt sillä lailla on tietysti tottunut. Ainahan se koskee, jos jotain muistavaa tulee. Mutta sellaiset ihmiset, jotka on kärkkäitä arvostelemaan toisten elämää, niin vois mennä vähän itseensä ja miettiä, että mitä se oma elämä on siinä vaiheessa tai mitä se on joskus ollut. Niin kuin mä oon aina sanonut, niin jokainen aviopari varmaan, tai jos hyvin nuorena mennään naimisiin, käy tietynlaisen kriisissä läpi, mutta kyllä meidän elämä on sotkenut tuo julkisuus niin paljon, että välttämättä me ei haluttaisi riidellä, mutta sitten jos lehdessä on jotain, että me riidellään siellä, niin kaikkia mietteitä sitten, että onko toinen tosiaankin sitten noin hölmästi sanonut tai muuta, mutta tai onko se tosiaan niin hölmä toinen kuin meistä. Se Venla hirveä isänsä perään. Ihan tajutus. Se on nyt 3 yönä herännyt yöllä ja sitten ensimmäisenä sanoo isi ja sitten sillä riittää juttua ja niin 2 yönä joo. Aamulla kun se herää, niin se lähtee ensimmäisenä etsimään isiä. Haluaa aina valokuvan käteen laittaa sen tähän ja sanoo ai, takas. Esimerkiksi valokuvasta näyttää, niin se näkee siinä vaan tosiaan isiin. Äitiä ei ole olemassakaan. Kun me ollaan tosiaan viikolla aamusta iltaa aina yhdessä niin kuin 2. Niin. Ui. Näitä tuosta tulee rallikuski. Siitä asiasta voi olla kyllä kahta eri. Kyllä mä haluan, että se rupesi ajamaan vaikka aamu. Joo. Haavi. Iskä haavi. Eikö niin? Alta. Iskän haaveesta menestyä Rukan karsintakisoissa ei tule totta. Nykästä ei valita maailmancupin kilpailuihin Kanadaan. Japaniin hänet valitaan B-maajoukkueen mukaan, mutta värikkäiden vaiheiden jälkeen Nykänen kieltäytyy. Taisteluun tulee yllättävä ja nopea loppu. Paineet ovat kasvaneet liian suuriksi, urheilupsykologi Matti Orava. Tämmöinen henkilö, joka on näin pitkälle päässyt elämässään, niin on tietyllä tavalla jo sinänsä tämmöinen äärimmäisen lahjakas, poikkeava ihminen omassa lajissaan. Ja siinä on sellainen vaara, että tämmöinen ihminen muodostaa minäkuvansa hyvin pitkälti tämän lajinsa työnsä pohjalta.
Ja kun sitten tietyllä tavalla elämä rakentuu hyvin vahvasti tämän oman työn ympärille jo nuoresta pitäen, niin siinä vaiheessa sitten, kun tämmöinen tietyllä tavalla epärealistinen minäkuva tulee uhatuksi, niin se synnyttää ihmisessä valtavan halun pelastaa sitä, mitä hän on saanut aikaan. Ja näin näistä paineista tulee huomattavan suuret. Taas sellainen ihminen, jolla elämä on rakentunut jollakin tällä laajemmalle pohjalle, että hän on hyvä omasta mielestään muissakin asioissa kuin tässä työssään, harrastuksessaan, niin semmoisella henkilöllä se putoaminen ei ole niin uhkaavaa. Joulukuisen Japaniin lähdön hetkellä Kotka on muualla. Nykänen hyppää pois menestymispaineiden ja julkisuuden oravanpyörästä löytääkseen henkisen tasapainon. Ehkä mä halusin semmoisen henkisen tasapainon säilyttää ja että niin kuin kuluisi aivan loppuun. Että niin kuin nämä tulevaisuudensuunnitelmat ja ynnä muut niin kuin säilyisi. Se, että niin kuin ihmisenä pystyy elämään muiden ihmisten kanssa. Ja jos nyt katsotaan tilannetta silleen, että mä nyt hyppäisin esimerkiksi 2 vuotta olisin tässä samassa pomputuksessa ja pammutuksessa mukana, niin se mun loppuelämä voisi olla aika lailla vaikeeta ja tulisikin olemaan vaikeeta ihmissuhteiden kanssa ynnä muiden kanssa. Että nyt on mun mielestä viisaan pitää semmoista taukoa ja luoda kontakteja, semmoista uskoa itteeni ja luottaa itteeni. Silloin kun mä luotan itteeni, niin muutkin luottaa. En tarkoita, että niinku tarvii menestyä, niin kuin aina sanotaan, että sun on pakko voittaa, sun on pakko pärjätä. Ja sun on pakko antaa näyttöjä. Nämä on vääriä käsitteitä. Kansa ei ymmärrä sitä, että ei ole pakko näyttää sillä hetkellä kuntoaan, jos on oikea valmentaja ja tietää, että kaveri harjoittelee. Että hän kuitenkin onnistuessaan tekee sen parhaansa ja hän myös onnistuu siinä suorituksessa silloin. Vain valmentajille ja suurelle yleisöllehän on se tärkeää, että menestytään. Niin kuin meille kaikille muillekin urheilijoille. Mutta se kuva, millä se annetaan tänne julkisuuteen, niin on mun mielestä vääristynyt. Se on kohumainen, se on sensaatiomainen, se on polttava. Siinä poltetaan urheilija ja poltetaan se urheilijan mahdollisuudet siellä. Juhani Mansikkamäki jatkaa yhteistyötään Nykäsen kanssa. Harjavalta Oy on sanonut yhteistyösopimuksensa irti. No, nyt mä oon muutaman yön tässä miettinyt maailman koulun käyntiä ja lukemista ja kaikkea tällaista, mutta se ei mua kiinnosta nyt vielä tällä hetkellä. Mutta valmiudet kuitenkin, töitähän pitää ruveta tekemään, se on aivan selvä homma, eihän tässä muuten eletä, miksi saada sitä jokapäiväistä leipää. Mutta se, että mitä se työ tulee olemaan ja mikä se on mielekästä ja missä niin kuin on mielekäs olla ja mielekäs toimia ja varsinkin se, että se työ tuottaa tulosta. Minusta olisi hirveän hyvä, jos tällainen henkilö, niin kuin Matti Nykänenkin on, niin voisi ajatella niin, että hän ei ole enää mitään velkaa Suomen urheiluhullulle kansalle, vaan hän on antanut jo aivan riittämiin ja että hänen menestyksensä ei millään tavalla menetä arvoonsa, vaikka hän ei enää uudestaan ihan terävimmillä huipulle palaisikaan. Mäkien Kotka, suuri voittaja, on hävinnyt paluutaistelunsa tämän erän, mutta hypätään nyt vielä vähän aikaa ja hypätäänkö tänä talvena, hypätäänkö huomenna, harjoitellaanko
hyppääminen on mun mielestä ihana. Mä nautin sitä suunnattomasti.